Keltainen, punainen. Isommasta pussista riittää iloa pitkään. M&M's, vihdoinkin Suomessa. Kiva, jätkä veti sit koko pussin. Keltainen, punainen. Isommasta pussista riittää iloa pitkään. M&M's, vihdoinkin Suomessa. Kiva, jätkä veti sit koko pussin. В каждой пачке M&M's еще больше M&M's. Ну и пачка у тебя желтый. В каждой пачке M&M's еще больше M&M's. Ну и пачка у тебя желтый.